Millars Big Band och stråksektionen från The Army Air Force Band som spelade Holiday for Strings av David Rose. Väderrapporten för sjöfarande klockan 12.30 i Hjälpsevlande utgivet. If you're going to San Francisco, merkitsimme lintujen saapumiset ja lähdöt vihkoon, johon lisäksi tallennettiin tuulen suunta, veden korkeus ja lämpö, samoin kasvullisuuden hurja syntymän ja kuoleman kierto. Vihkon nimi oli Maiseman muutoksia. Ja meillä oli kellarissa monta vuosikertaa Tuutin ranskalaisia taidelehtiä. Eikä niitä millään ehtinyt lukea. Joten me raahasimme läjän Art Espectaclesia ulos ja talloimme sen kunnioittavasti mädäntyneen levän sekaan. Ja kastelimme lampivedellä. Ruohaa siitä vain kasvoi. Mutta miten vahvaa ja vastustuskykyistä ruohoa. Me teimme paljon tyhmyyksiä ennen kuin opimme, ettei kannata yrittää muuttaa niittyä puutarhaksi, eikä häiritä rantaa laiturein, jotka joka tapauksessa huuhtoutuvat mereen heti seuraavan myrskyn tullen. Ja monta muutakin asiaa, joiden tajuamiseen ilmeisesti kuluu puoli elämää. Olimme tulleet kotiin maailman ympäri matkalta vuonna 1972. Olimme todella väsyneitä ja meistä tuntui, että matkat saavat nyt riittää. Mutta toisin kävi. Yhtenä aamuna Tuuve tuli vähän pelästyneesti luokseni ja kysyi, jaksaisitko vielä matkustaa? Minä kysyin, minne? Islantiin. Paksun kirjepinon alimmaisena oli ollut kutsu Islantiin. Siellä oli juuri tulivuori purkautunut. Me olimme aika väsyneitä. Minä sanoin, että okei, lähdetään sitten. Meillä oli kuitenkin energiaa. Siitä alkoi uusi vaihe. Euroopan aikamme Konikan kanssa. Teimme viimeisen matkamme keväällä 1993 Pariisiin. Tapanamme oli ollut kävellä väsymättä pitkin Pariisin katuja. Mutta nyt Tuuve ei enää jaksanut.
matkailijan, Tuve rakasti sitä sanaa. Me matkailijat, hänellä oli tapana sanoa, on oltava valmis mihin, milloin ja missä tahansa. On asioita, joihin matkailijan on varauduttava. Ja samalla kuitenkin on oltava niin utelias, että on pakko matkustaa, kunnes saa tarpeekseen.